No niin, meillä on nyt silakkaa ja muikkua tässä. Ja lähdetään katsomaan vähän niihin perkaustapoja, millä me saataisiin niistä kaikkein helpommin valmistettua ruokatarviketta. Eli tästä kun lähdetään nyt yksinkertaisella ja sillä vanha-aikaisella menetelmällä tekemään silakasta ruokatarviketta, niin on tämä puhkomishomma, eli otetaan kidukset ja peräsuoli tätä kautta ulos. Jos halutaan päättömäksi, niin me voidaan samalla nakata se pääkin pois. Mutta kannattaa muistaa aina, että tuo pää kannattaa vaikka päissämisen aikana antaa olla siinä, niin ei pääse sitten paksumpia lihoja myöten valumaan hyvät rasvat ja ravintoarvot sinne pannun pohjalle pois. Sitten jos me halutaan perata saksilla silakkaa, niin pistetään pyrstö tuosta maha auki, pää poikki ja otetaan täältä suolet yksinkertaisesti ulos. Tällä tavalla päästään helposti taas vaikka tekemään sitten pihvejä, eli vileitä näistä. Ja muistakaapa, että kun itse tekee nämä vileet aina sitten, niin aina on huomattavasti kalamaku vielä enemmän tallella kuin niitä valmiiksi laitettuja vileitä, mitä tuolta kaupassa on sitten saatavilla. Tällä tavalla silakan kohdalla. Ja sittenhän meillä on tätä muikkuu monen kokoista tässä. Ja muikkuuhan periaatteessa monessa paikassa niin puhkotaan. Eli tässä otetaan tällä tavalla nämä suolet ja peräsuoli pois. Yksinkertaisesti peukalo työnnetään läpi tuosta ja vetää varovasti tuo peräsuoli pois, että se ei pääse sitten katkeamaan. Tämä on semmoista keskikokoista muikkuu, mikä käy paistamiseen ja keittämiseen. Ja sitten meillä on tämä tönkkösuolattu muikun raaka-aine, eli vähän pienempää. Siinä on sama periaate. Nyt jos te teette suolamuikkuu siitä, niin muistakaa aina, että pää täytyy jäädä sitten paikoilleen, niin se ei tuo paksu selkäliha sitten tästä pienestäkään muikusta, niin menee heti harmaaksi, että tällä tavalla suolataan. Ja tämä on sitä kitkan viisasta. Mistä se viisaan nimen on saanut, niin tämä olisi kuulemma päässyt Venäjän puolellekin, mutta se ei ole sinne mennyt. Tällä tavalla me saamme sitten helposti ja yksinkertaisesti perattua näitä muikkuja ja silakoita. Sitten jos paljon perkaatte kalaa, niin muistakaa, että tämmöinen vesiastia. Kannattaa pistää ne muikut sinne. Ne on aina oikeassa asennossa sitten, kun sieltä otetaan se maha pystyssä tuossa, niin se sopii joustavasti tuohon käteen. Niitä ei tarvitse erikseen sitten sieltä olla millään tavalla haromassa. Ja nyt kun tehdään näitä pihvitarvikkeita sitten tämmöisestä, otetaan vaikka tuosta tuo muikku, niin käytetään noita saksia, niin saadaan siistimpi jälki. Ja otetaan nuo eväät ja aukaistaan tuo maha tuosta. Ja tässä vaiheessa, jos kannattaa vettä käyttää, niin on juuri se vaihe, mutta ei tämän jälkeen enää sitten. Huuhotaan nuo veret tuolta, munuaisveret pois. Ja näin yksinkertaisesti tästä lähtee sitten pihvitarvikkeet, eli viletarvikkeet irti, painetaan tuo selkäruoto irti noista lihaksista, nostetaan keskiltä ylös ja vedetään. Ja tässä on sitten kaikki maku tallella, mikä täytyy siinä vileessä ollakin. Otetaan vielä tuohon semmoinen vastapari, eli tuolta eväät pois, pää ja suolet tätä kautta pois ja huuhellaan tässä vaiheessa se. Ei jää sitten ihan niin verisen näköiseksi tuo. Puristetaan tällä tavalla ja nostetaan tuosta ja sopivat mausteet väliin, niin siinä on sitten paistamiseen, savustamiseen tarkoitettuja viletarvikkeita ja on vielä oma kalanmakukin tallella. Tehkääpä näitä herkkuja silakasta ja muikusta.